kunniani ja omantuntoni kautta. Vakuutan kunniani ja omantuntoni kautta. Pyrkiväni lääkärin toimessani. Palvelemaan lähimmäisiäni. Ihmisyyttä ja elämää kunnioittain. Päämääräni on. Terveyden ylläpitäminen. Ja edistäminen. Sairauksien ehkäiseminen. Sekä sairaiden parantaminen. Ja heidän kärsimystensä. Lievittäminen. Työssäni noudatan. Lääkärin etiikkaa. Ja käytän vain. Lääketieteellisen tutkimustiedon. Tai kokemuksen. Hyödyllisiksi osoittamia menetelmiä. Tutkimuksia ja hoitoja suositellessani. Otan tasapuolisesti huomioon. Niistä potilaalle koituvan hyödyn. Ja mahdolliset haitat. Pidän jatkuvasti yllä. Korkeaa ammattitaitoani. Ja arvioin työni laatua. Suhtaudun kollegoihini. Kunnioittavasti. Ja annan heille apuani. Kun he potilaita hoitaessaan. Sitä pyytävät. Rohkaisen potilaitani. Rohkaisen potilaitani. Kysymään tarvittaessa myös. Kysymään.